Tervetuloa Rempparitvan kanavalle ja pahoittelut tämän videon audion laadusta. Mä en nimittäin nyt pysty kytkeä tuota mikkiä, koska mä tarvin mun puhelinta. Siihen mä laitan kuulokkeen korviin ja pystyn puhumaan puhelimessa tuossa matkalla. Tänään onkin jännittävä päivä, koska tänään meillä on hippotapiirin muutto. Me päädyttiin ekan kuukauden jälkeen siihen, että vaihdetaankin tallia ja nyt ollaan sitten, koska maaseudulla enemmän hevosia kuin ihmisiä, enemmän talleja kuin asuintaloja, niin tähän muutto sitten ratsain. Matka ei ole pitkä. Mutta mä en ollut hipolla maastossa koskaan aikaisemmin niin kuin kunnolla. Niin siinä mielessä tässä on oma jännityksensä. Katsotaan miten menee. No niin, eihän tää matka ollutkaan ihan täysin mukiin menevä. Et heti alkumatkasta tuli niin paljon jännittäviä juttuja, että täytyy hypätä alas. Vieraan koira haukku vieraspaikassa oli ihan liikaa. Ja, me ollaan nyt tää Jokusen kilsan pätkä niin tässä kävelty. Täytyy sanoa, että on itsellä hieman kuuma ja vissiin hevosellakin vähän nuppihikoa. Nyt on jännittävää, mutta myös ilosta, kun tervehtii uusia kavereita. Kävellään tässä laidunta. Mut hengissä, we did it. Kohtihas. Fake to me